Tervetuloa tällaisen Top 20-videon pariin. Ja aiheena on tänään evankelis-luterilaisen kirkon tämän virsikirjan virret, josta mä oon kovalla työllä ja rankalla arvioinnilla valinnut 20 omaa mieleen parasta virttä. Ja kriteereinä mä oon käyttänyt sen virren sanotusta ja musiikkimiehenä myös sen melodia on ollut tärkeää, eli se, että onko sitä virttä hauska laulaa. Ja siihen vaikuttaa myös sen virren henkilökohtainen tunnearvo, eli miten tärkeä se virsi on minulle. Eli huomaa siis, että kyseessä on täysin subjektiivinen lista. Eli siinä voi olla mukana semmoisia painotuksia, että jollain muulla ne virret voisi olla ihan erit. Ja tää on ihan luonnollista, kun kyseessä on näin tämmönen subjektiivinen aihepiiri, eli jotkut lempparilaulut ja se, että pitää näin suuresta joukosta valita näin pieni lista. Mutta näin se saattaa siis näkyä semmoista painotusta. Mutta mä toteutin tän siis niin, että mä valitsin kaikki ne hyvät virret, mitä mä voisin kuvitella olevan tämmöisellä listalla, ja sitten mä poistin sieltä pikkuhiljaa, kunnes oli järjellä tää jalostettu kokoelma. Ja rajasin tän nyt pelkästään noihin 86 vuoden virsikirjan alkuperäisiin virsiin, eli valitettavasti esimerkiksi joku Maan korvessa kulkevi Lapsosen tie jäänyt tonne ulkopuolelle, ja muut hengelliset laulut jäi kokonaan virrittään ulkopuolelle. Ehkä niistä tulee joskus toinen video. Mutta virren historiatietoja ja tarinoita lainatassani, niin korvaamattomana apuna on ollut One and Only Tauno Väinölän Virsikirjamme virret-kirja. Mutta tosiaan, aloitetaan. Ja listan 20 siellä pääsee Joutukaa sielut. Ja yli 600 virrestähän tää on ihan jo kova suoritus. Meillä on ollut kotona semmoinen suomalainen toivelaulukirja, missä oli myös hengellinen osasto. Ja siihen kuului tää virsi. Ja se on jäänyt mieleen yhtenä sellaisena hyvin suomalaisena virtenä. Se on julkaistu alun perin tässä tärkeäksi muodostuneessa halullisten sielujen hengellisissä lauluissa nimisessä kokoelmassa 1790. Ja siitä se on sitten muokattu raskalla kädellä virsikirjaa varten aikanaan. Sävelmä on suomalainen kansantoisinto Laukaasta. Ja se virren sanoma on tämmönen herättelevä. Ja se onkin siihen tarkoitetulla kutsu- ja kuuliaisuusosastolla virsikirjassa. Ja erityisesti tämä virsi keskittyy muistuttaa kuolevaisuudesta. Siitä, että aikaa ei pidä tuhlata. Eikä kulkija saa veltostua, vaan pitää pysyä kaidalla tiellä. Ja siitä ei voi koskaan muistuttaa liikaa. Nykyaikana kuolema on muuttunut enemmän tabuksi kuin aikaisemmin, ja sitä mukaan kun lääketiede on parantunut ja kristillinen kulttuuri on ohentunut. Ja samoin nykyihminen helposti tuhlaa aikaansa ja lyhyttä ja kallisarvoista elämänsä turhuuksiin ja unohtaa sen, mikä on oikeasti tärkeää. Nyt on vuorossa väkevä ja selkeäsanainen virsi. Tää oikein huokuu semmoista klassista kristinuskoa, että mä vähän yllätyin, kun mä opin sen olevan vastavuodelta 1945 Göran Widmarkin kirjoittama lestadiolaisista ympäristöstä lähtöisin oleva virsi. Ja tää melodia on semmoinen aaltoileva ja mahtipontinen. Jokainen säkeistä lähtee semmoisella kunnon ydyllä liikkeelle. Ja niissä sanoissa tiivistyy selkeästi se, miten kristityn on elettävä ja jatkettava isiensä ikiaikaista perintöä. Eli pitää kääntyä, pitää tehdä parannus, pitää pyytää syntejä anteeksi, pitää ottaa kasne, pitää käydä ehtoollisella, pitää sarnata Jumalan sanaa. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että pitää tartuttaa Herran tulta. Mut mua vaan vähän huvittaa tän ensimmäisen säkeistön viesti, eli että isämme ja isiemme isät ovat uskoneet näin ja saarnanneet näin. Että Herra Jeesus tulee pian ja olkaa valmiina. Mutta näinhän se on. Valvokaa. Ja siellä 18 onkin virsi, joka on tällä listalla melkein pelkästään sen tunnearvon vuoksi. Eli Maan korvessa kulkevi Lapsosen tie ei päässyt, mutta tää on semmonen alkuperäisesti ruotsalainen virsi, varsin koskettava, tämmönen lapsen rukous.
aika lyhyt ja yksinkertainen laulaa ja yksinkertainen myös ymmärtää, mutta semmoistakin mun mielestä tarvitaan virsikirjassa. Ja tää on kestosuosikki, kun tää nousee virsikirja.fi aika usein sinne etsityimpien virsien listan kärkeen. Tämä virsi on Tauno Väinölän mukaan evankelisen liikkeen helmi, ja sekä sen runoilija A.V. Jaakkola ja säveltäjä Richard Mäkinen oli aikanaan tunnettuja hahmoja evankelisen liikkeen jo piireissä. Heidän taito ja tunne näkyy tässä virressä, sekä melodiassa, joka on tämmöinen rauhallinen ja haikea, ja runossa, joka vie laulajan läpi murheen kyynelten, karitsan veren helmen löytämisen ja erämaan vaelluksen ja virran varrella muiden kristittyjen kanssa vaeltamisen. Ja kaikin puolin kyseessä on tosi kaunis ja semmoinen tasapainoinen virsi, että ei mulla enempää, mutta tää on vaan yksinkertaisesti niin hyvä. Tauno Väinölä sanoi, että nyt on kyseessä kaiketi rakastetuin pyhänpäivän virsi, jolla on jalo teksti ja jalo sävelmä. Mä en voi olla muuta kuin samaa mieltä. Tässä jotenkin jokainen säkeistö alkaa kuin tulitikun raapaisuna pimeydessä. Ja se valo laajenee siihen lopun halleluja-kuvioihin aina. Virressä ylistetään taivaassa jo riemuitsevia pyhiä, riemuitsevaa seurakuntaa, niitä, jotka ovat jo päässeet perille. Sitten puhutaan tästä meidän taistelevasta seurakunnasta, joka vielä kamppailee. Ja lopussa virsi huipentuu arvaamattomaan juhlaan. Tätä virttä veisatessa sydän on pakahtua ylpeydestä siitä, että saa kuulua samaan pyhään yhteisen seurojen kristittyjen kanssa. Vuorossa listan ensimmäinen duuriin sävelletty virsi, eli Hyvän mielen laulu, joululaulu, Juhlimaan tulkaa. Jotenkin tää oli vaan pakko saada tänne mukaan listalle, koska on vaan niin mukava pyytää ihmisiä Betlehemiin kumartamaan Herran tuloa. Tähän tiivistyy kaikki se valo ja lämpö, mitä joulu luo synkän talven keskelle. Hetken me saadaan olla seimessä lämpimänä yönä tietäjien kanssa, katselemassa Jeesus lasta. Tästä siirrytäänkin melkeinpä pääsiäistunnelmiin, kun siellä 14 on taisteluvirsien aatelija. Herra Jeesus, kun täällä vain kanssamme on. Tääkin virsi on peräisin halullisten sielujen hengellisistä lauluista. Ja se päättäväinen melodia ryydittää kyllä oikeasti jykeviä sanoja, jotka puhuu puolestaan. Vihamies, kuka voittaisi sankarin sen, kuka voittaisi Golgatan Herran. Ja ota kuoleman vallan, jo taitettu on riistetty helvetin voitto. Ei mitään nykyajan ylkkä gospelia voi kaikella mun kunnioituksellakaan verrata tämmöisiin sanoihin, jotka suorastaan saa paisumaan ylpeydestä tätä laulaessa. Siellä 13 on saksalaisen luterilaisen perinteen tuhti, eli sisältää 12 pitkää säkeistöä. Kiitos virsi. Paul Gerhardtin kirjoittama ja Chopin, ei siis Chopinin, vaan Johann Chopin säveltämä. Mä olisin vähän toivonut, että virsikirjaan olisi päätynyt Bachin muokkaama sävelmä. Eli löytyy, kun hakee YouTubesta Bach, Sollt ich meinem Gott nicht singen. Mutta tässä alkuperäisessäkin muodossa se ikään kuin nostaa korkeuksiin katsomaan Jumalan meille tekemää hyvää. Ja sitten laskee taas pohdiskelemaan maan tasalla, kaiken merkitystä pohdiskelemaan. Säkeistöt kuvaa Jumalan hyviä töitä ja armoa ja huolenpitoa, luomakuntaa,
ja myös ihmisille lahjoitettua vastuuta ja ristiä. Ja aina kunkin säkeistön lopussa nostetaan taas korkeuksia ja muistutetaan, että kaikki loppuu aikanaan, armonsa ei milloinkaan. Kuulemma jossain piireissä tämä virsi on saanut tämän tilalle liikanimen. Kaikki loppuu aikanaan, virsi tää ei milloinkaan. Oi Herra, luokseen jää. Tää on ensiluokkainen iltavirsi. Mutta onko se iltavirsi, vai kertooko se oikeasti elämän illasta, eli kuolemaan valmistautumisesta? Tauno Väinölän mukaan se onkin iltavirraksi vähän epätavallinen, mutta joku mun toinen kaveri sanoi sen sijaan, että eikö vähän kaikki iltavirrat ole oikeasti kuoleman virsiä. Joka tapauksessa tämä virsi on maailmanlaajuisestikin tunnettu ja sen kauneuden vuoksi, ja siitä huokuu rauhallisuutta ja uskonvarmuutta, ja se täyttää iltavirren tehtävän täysin, vaikka se sopii tietenkin myös hautajaisvirraksi. Äskeistä iltavirttä seuraakin virsi, jossa sanojen mukaan aamun tullen sinulle me tuomme kiitoksen, eli pyhä, pyhä, pyhä. Ja tääkin maailmanlaajuisesti tunnettu englantilaisperäinen klassikko, kuten aikaisempi. Ja siinä missä edellinen saatteli rauhaiselle levolle, niin tää virsi herättää unesta ja suorastaan pakottaa nousemaan, seisomaan ja laulamaan forte fortissimossa koko veisu. Mutta kuitenkin, vaikka tää sopii aamuvirreksi ja kiitosvirreksi, niin tää on myös ensikädessä kolminaisuusvirsi. Vaikka ehkä tää olisi vielä parempi, jos se tekisi niin kuin legendan mukaan jossain ilmestyskirjan käsikirjoituksissa on tehty. Ja kolmen pyhä, pyhä, pyhän sijaan pyhä sanottaisikin 12 kertaa. Ja laulu nousisi aina säkeistöjen alussa kolmella oktaavilla. Ja seuraavaksi päästäänkin jo top 10 kiinni ja meillä on vuorossa. Tälle virrelle löytyy kaksi mainiota sävelmää virsikirjasta. Toi mollissa soiva A-sävelmä ja sitten duurissa soiva B-sävelmä. Ja se kertoo siitä, miten yksinäisyyden vaivaava matkamies, joka kaikki muut hylkäävät ja jättävät, panee toivonsa ja odottaa yksin Jumalaan. Ja odottaa sitä päivää, kun pääsee näkemään Jumalan kasvoista kasvoihin. Pidin tästä virrestä jo ennen kuin mä kuulin sen tarinan, mutta tämän virrenhän on kirjoittanut Wilhelm Malmivaara, joka on sekä herännäisyyden että suomalaisen virsirunouden merkkihahmo. Ja tarinahan on se, että Wilhelm Malmivaara oli menettänyt sekä vaimonsa että kaksi tytärtään sairaudelle, mutta sitten istuessaan yksin tuolla pappilassa, niin seurakunnan suntio tuli sisään ja laski kätensä hänen olkapäälle ja sanoi: Herra kysyi kolmannen kerran, Simon, Jumalan poika, rakastatko minua? Malmivaara sanoi, ettei hän ole kyennyt selittämään sitä, että millaisen muutoksen tämä sai hänessä aikaan, että se oli ikään kuin päivä olisi valjennut hänelle uudestaan. Kaikki on nyt Herran käsissä. Se on tämän virran viesti. Näissä henkilökohtaisissa suosikeissa saattaa alkaa piirtyä esiin tietynlainen teema. Ja koska valaisee koin tähtäinen on myös kulkeutunut herännäisyydestä virsikirjaan. Ja siitä saadaan kiinni siitä, mistä vaan näin pohjoisilla leveyspiireillä asupa voi ymmärtää, eli ainaisesta kesän odottamisesta ja siitä valonpilkahduksen vartomisesta. Taivaalle nostan yhtenään katseni kaipaavan, valoa jos sen näekään, sen tiedän loistavan. Ja molemmat melodiat tässä virressä on myös hienoja, vaikka enemmän mun omaan mieleen on tämä huijuuttava B-sävelmä. Ja nyt saadaankin listalle ihan kunnon pääsiäisvirsi, eli Aurinkomme ylös nousi.
Pääsiäinen Suomessa yhdistyy ajankohallisesti kevääseen, ja tässä virressä se yhteys viedään pidemmälle kuin edellisessä virressä odotettu kointähti saapuu viimein. Kristuksen noustessa haudasta nousee kevätaurinko ja sulattaa talven jään ja roudan. Taivaan linnut visertää elämän ja autuuden loistaessa. Mä en ole varma milloin mä kuulin tän ekan kerran, mutta sen mä tiedän, että se oli varmasti rakkautta ensisilmäyksellä. Tämä virren suloinen melodia kuljettaa semmoiseen pidäkkeettömään riemuun ja ylistykseen. Ja sielun silmille piirtyy tämmönen maisema kirkkaasta ja täydellisestä aamunkoista. Tämä virsi on itse asiassa lestadiolaisaustainen. Tämä runoilija Leonard Typpö oli vanhoillislestadiolaisuudessa merkkihahmo. Herraa hyvää kiittäkää on psalmivirsi psalmista 150, ja se on jylhä kiitosvirsi. Ei mulla tästä oikeastaan ole mitenkään kauheasti sanottavaa tästä virrestä, mutta se vaan sopii tilaisuuteen kuin tilaisuuteen. Aina on hyvä hetki kehottaa kaikkia luomakuntaa kokoontumaan kiittämään Herraa hänen töistään, virsein, lauluin ja psalttarein. Tässäkin virressä on kaksi sävelmää. Tämä A-sävelmä on yksinkertaisempi, se on se alkuperäinen saksalainen sävelmä. B-sävelmästä huomaa semmoisen selkeän sukulaisuuden siihen alkuperäiseen, mutta suomalaisten suussa siihen on lisätty kaikkea just semmoisia ylimääräisiä koukeroita ja korukuvioita ja melismoja. Se on sanomattakin selvää, että tämä B-sävelmä on se, mitä mä itse suosin. Myönnän, että tämä virsi on täällä listalla näin korkealla myös tunnearvosyistä, koska siihen on vuosien saatossa kaikista koulujen kevätjuhlista tiivistynyt niin paljon kaikkia tehdyistä töistä ja täytetyistä vaatimuksista syntyvää raukeutta ja semmoista menneen lukuvuoden aiheuttamaa haikeutta ja suven saapumisen aiheuttamaa iloa, niin että sitä on aivan mahdotonta arvioida irti näistä kaikista tunnekonteksteista. Mutta onhan tämä kaikista huolimatta kaunis laulu, että luontoa kuvataan monipuolisesti ja se kiitos suven kauneudesta osoitetaan Jumalalle, ja se sävelmäkin tarttuu mieleen. Olisihan se olla suorastaan rikollista jättää tätä listalta suvivirsi pois. Nyt on top 5 ja viidentenä on uskonpuhdistuksen väkevä taisteluvirsi. Jumala ompi linnamme. Kukapa kristitty ei tätä Lutherin virtä tuntisi? Se on kuulemma jopa Suomen katolisen hiippakunnan laulukirjassa. Tässä virjassa lauletaan siitä vanhasta vainoajasta, eli saatanasta, joka vielä hetken aikaa saattaa syöstä kiukkuaan ja jopa viedä ihmisten henget, mutta lopullinen voitto on Jumalan ja meidän on iäti hänen valtakuntansa. Sotia-aikaa ilmeisesti vanhalla vainoajalla alettiin tarkoittaa Venäjää. Mutta itsellä tämä virsi on saanut erityistä tunnearvoa miesten saunavuorojen ykkösviritenä. Tämä on mun mielestä paras jouluvirsi. Ja no ei se nyt pelkästään sanotuksen perusteella mitenkään erityisesti jouluvirsi edes ole, vaikka siinä paimenet ja enkelit mainitaankin. Maa on kaunis kuitenkin ympärivuotisesti. Mutta tähänkin, niin kuin esimerkiksi suvivirteen, on sitoutunut niin paljon sellaista muistopääomaa ja tunnetta. Se tuo aina joulumiele, halusi sitä tai ei. Sitä paitsi kiitävi aika, vierähtävät vuodet, miespolvet vaipuvat unholaan. Kirkasna aina sielujen laulun, taivainen soito säilyy vaan. Mitä ihmettä? Kuka tän on kirjoittanut? Tässähän tulee tippa melkein linssiin. Nyt on juhlat juhlittu ja top 3 sisältää keskenään kolme aika samankaltaista virttä. Kolmantena on Tauno Väinölän mielestä The Körtti-virsi ja minusta vähintään niinku The Ahdistukset ja lohdutukset -kategorian virsi. Eli käy kohti isänmaatansa. Se ei säästele sanoja, kun se kuvaa kristityn ihmisen vaivalloista ja ristinpainamaa vaellusta
Niin paljon vihollisia on heitä vaivaamassa. Tämä virsi on pitkä, ihan niin kuin meidän vallinen vaellus. Se on kirjoitettu rukouksen muotoon. Ja vain Jeesuksen avulla me tungetaan esteiden läpi ja Jeesus lääkitsee sielun haavat. Ja tämä melodiana, tämä toimiva toisinto on myös mun mielestä tämmöinen kaihois ja jännitteinen, että se polveilee ylös ja alas, niin kuin mollisoinnut ja dominantti durisoinnut välillä. Ja välillä se koittaa murtautua tästä ulos tänne korkeuksiin, mutta sitten se palaa aina takaisin. Ihan niin kuin meidän tahto koittaisi murtautua Jumalan luokse turmeltuneen luontomme alta. Se on ihan tutkittu fakta, että surullinen ihminen ei halua kuulla pirteitä lauluja, vaan nimenomaan surullisia lauluja. On ehdoton tarve olemassa tällaisille virsille mun mielestä. Siinä missä käy kohti isänmaatansa on pitkä ja aika melankolinen, niin minä vaivainen vain, mato matkamies maan, on lyhyt ja suloinen. Sateaa kauniisti ja pysäyttävästi elämän katoavaisuuden tragedian sanan alkuperäisessä merkityksessä. Eli vaikka me tehdään meidän parhaamme, niin ei tää olisi kuitenkaan voinut päättyä millään muulla tavalla. Kielikuvat maalaa tosisesti semmoisen kuvan elämästä. Se on niinku unta ja varjoa ja veden lailla se haihtuu hiekkaan. Ja melodia toimii tästä peilikuvana. Eli säkeistön alussa todetaan kaiken turhuus ja melodia kulkee kepeässä duurissa. Ja kun säkeistön lopussa asetetaan toivo iankaikkisuuteen, niin se kohoaa paatoksellisesti ja laskeutuu semmoiseen molliin. Tätä virttaa on kuulemma sanottu Lapuan taisteluvirreksi, eli vuoden 1808 voitokkaan Lapuan taistelun mukaan. Ja sanotaan, että väsyneet sotilaat on veisannut tätä taistelun jälkeisellä nuotiolla. Ja herkkään tunnelmaan se kyllä sopii. Ja listan viimeiseksi virreksi sopii myös koko virsikirjan viimeinen virsi, eli Nyt ylös sieluni. Kuolema ja iankaikkisuus-osiossa ehdottomasti tämä virsi edustaa enemmän sitä iankaikkisuus-osiota. Ja tämä virren alku pitäisi olla esittää aina silleen, että se saa suorastaan hypähtämään kaikki laulajat pois penkistään. Ja sävelmä on mahtava ja ne sanat on mahtavat. Taivaan koko ihanuus tuodaan monta kertaa esille siinä. Sen pitäisi tuoda ehkä vähän perspektiiviä elämään, että kun tätä lauletaan messussa, niin se tosiaan on niin kuin esimakua taivaan hääjuhlan riemusta. Mutta ei mulla muuta tällä kertaa, että kiitos kaikille kun katsoitte tämän videon.